Moro! Mä oon Teresa Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeet mielipiteet. Hallitus uuden valtion budjetin täydennysesityksensä, jonka perusteella ikävä kyllä vaikuttaa siltä, että hallitus on päästänyt kaikesta menokurista irti. Nyt se edistää julkisen talouden kestävyyttä heikentäviä menonlisäyksiä, niin kuin huomista ei enää tulisi. Hallituksen ensimmäinen esitys vuoden 2021 budjetiksi oli huimat 64,2 miljardia euroa, joka nyt täydennysesityksessä kasvoi miljardilla 65,2 miljardiin euroon. Vertailun vuoksi vielä vuonna 2018 valtion menot oli 56,2 miljardia euroa eli 9 miljardia euroa tulevaa vuotta pienemmät. Heti budjetin täydennysesityksen päälle sisäministeri Maria Ohisalo kiirehti kehumaan hallituksen tulevaisuusinvestointeja. Mutta on kysyttävä, mitä hallitus lopulta tarkoittaa paljon toistelemallaan sanalla tulevaisuusinvestointi. Yleisesti investoinniksi katsotaan panostus, joka maksaa itsensä takaisin jollain aikajännellä. On kuitenkin aika vaikeaa nähdä, että miten esimerkiksi kehitysyhteistyöhön investoitu 50 miljoonaa lisäeuroa tuottaisi suomalaiselle veronmaksajalle plussaa. Sama tietysti koskee myös niitä jo vuonna 2019 hallitusohjelmaan kirjattuja 3 miljardin euron tulevaisuusinvestointeja. Ja tuolloin taloussuhdanteen heikentyminen oli selviä kaikille, paitsi näistä tulevaisuusinvestoinneista höperehtiville jakovarapoliitikoille. Onkin aiheellista kysyä hallitukselta, että milloin sen sopimat tulevaisuusinvestoinnit on maksaneet itsensä takaisin. Sijoittajia, eli meitä veronmaksajia, kiinnostaa myös näiden investointien tuotto. Eli paljonko me veronmaksajat voidaan ottaa tuottoa miljardien eurojen menonlisäyksille. Jotta hallituksen puhe tulevaisuusinvestoinneista olisi edes etäisesti uskottavaa, olisi näihin kysymyksiin saatava selkeät vastaukset. Investoinnille on toki olemassa määritelmä, jonka mukaan se vaan kasvattaa tuotantoa joskus tulevaisuudessa. Tätä tulkintaa on yrittänyt korostaa muun muassa STPn rahoittama ajatuspaja Kalevi Sorsa-säätiö omissa pohdinnoissa. Jos oletetaan, että hallitus todella on tarkoittanut tulevaisuusinvestoinnilla pelkkää tuotannon lisäystä, välittämättä siitä, tuottaako tämä investointi lopulta voittoa vai tappiota, se olisi aika rehellistä sanoa myös ääneen. Veromaksajille ja äänestäjille lienee kuitenkin merkityksellistä se, että poltetaanko heidän rahoja esimerkiksi takassa vai investoidaanko ne niin, että nettovaikutus jää meille maksajille positiiviseksi. Perusteita voi myös kysellä hallituksen paljon viljelemälle termille budjetin elvyttävyydestä. Mitä esimerkiksi elvyttää veikkauksen edunsaajajärjestöille annetut sadat miljoonat eurot? Entä EUn elvytyspaketista leijonan osan kahmaisevat maatalous- ja aluekehitystuet? Tai erilaisten sosiaalisten tulonsiirtojen kasvattamiseen tarkoitetut miljardit? No hallituksen tekosyy on tietysti koronapandemia, joka pieniltä osin tietysti selittääkin menon lisäksi. Todellisuudessa Antti Rinne puhui elvytyksestä ja vastasyklisestä talouspolitiikasta jo heti hallitusohjelman muodostamisen jälkeen vuonna 2019. Tämä hallitus oli tekemässä rajuja menonlisäyksiä jo ennen koronakriisiä. Rinteen hallituksen ensimmäinen budjettiesitys vuonna 2019 oli 57,6 miljardia euroa. Eli 1,4 miljardia euroa Sipilän hallituksen viimeistä budjettia isompi. Tuolloin elettiin talouden huippusuhdannetta, mutta silti hallitus teki budjetin, joka kasvatti alijäämää ja pahensi kestävyysvajetta. Sipilän hallituksen aikaan tehty julkisen talouden korjausliike otettiin vasemmistohallituksen toimesta korkojen kanssa takaisin, kuten valtiovarainministeriön syksyn 2019 taloudellinen katsaus todisti. Elvytyksestä siis tuli tekosyy, johon vedoten vasemmistohallitus aloitti rahan jakamisen ja julkisen talouden alijäämän pahentamisen talouden huippusuhdanteessa. Kuten aiemmin ja todettua, vuonna 2018 valtion menot oli 56,2 miljardia euroa ja vuonna 2000 vain noin 33 miljardia euroa. Ensi vuonna valtion budjetti tulee hallituksen täydennysesityksen myötä olemaan huimat 65,2 miljardia euroa. Tästä holtittomasta rahan käytöstä on seurauksena entisestään heikentyvä julkinen talous ja entistä isompi julkisten menojen sopeutustarve sitten joskus tulevaisuudessa. Jos julkisen sektorin menoja ei saa kuriin, niin seuraavan talouskriisiin ajaudutaan jälleen entistäkin huonommista puolustusasemista. Ilman korjausliikettä tilanne heikkenee hiljalleen, kunnes meidän luottoluokitus lähtee tippumaan, lainojen korot alkaa nousta ja meidän talous ajautuu lopulta selvitystilaan. Surkeinta tässä kaikessa on, että tästä tilanteesta tulee kärsiin eniten he, joita vasemmistopopulistit väittivät holtittomalla rahan käytöllä auttavansa. Eli nuoret, köyhät, sairaat ja muut vähäosaiset. Vasemmistohallituksen käyttäminä termit tulevaisuusinvestointi ja elvytys ovat aivan oivallisia malliesimerkkejä siitä, miten häikäilemättä osa poliitikoista on valmiita hämäämään äänestäjiä. Todellisuudessa hoitajamitoituksen nostolla, vappusatasella, oppivelvollisuuden pidentämisellä, kehitysavun tai aluetukien kasvattamisella tai monella muullakaan hallituksen menonlisäyksellä ei ole mitään tekemistä elvytyksen saati investoimisen kanssa. Kyse on valitettavasti ideologian sokaisemassa huumassa tehdystä menonlisäyksistä, koska vastuullinen taloudenpito vaatisi niukkuuden jakamista äänestäjille. Surkeinta on, että suurin osa tämän tulevan laskun maksajista on niin nuoria, ettei heillä ole äänioikeutta oikeutta ja mahdollisuutta vielä puolustaa itteensä tältä holtittomalta törsäykseltä. On aivan selvää, että tämmöinen holtiton törsääminen nuorempien sukupolvien piikkiin täytyy saada loppumaan välittömästi. Suomessa on tehtävä merkittävät työmarkkinoiden, verotuksen, sosiaaliturvan ja muiden yhteiskunnan osa-alueiden rakenneuudistukset, jotka siivittää meidän Julkisen talouden jälleen kestävämmälle pohjalle ja kohtelee meidän nuorempia sukupolvia oikeudenmukaisesti. Asian voi vaikuttaa äänestämällä tulevissa vaaleissa, joten muistakaa äänestää viisaasti.